huomenta. Laitoin vastaisikin valot päältä. Tuntuu, että sokastuu ihminen tähän maailmaan. 3 päivää jäljellä koitan selvitä vain ja ainoastaan hengissä. Tavoite. Me tehdään täällä tällä hetkellä treenien tehtävää henkilöbrändäyksestä. Aika vaikeeta. Ei ole helppo. Pitäis brändätä itsemme. Uhka vai mahdollisuus? Uhka. Selkeä uhka. Katsottiin tuossa äsken, että mitä muut on tehnyt ja miten me ollaan tehty, niin miten meni Mira? Ei mitään vahvasti. Joo. Oi, voi olla, että tulee jotain palautetta, kun mennään takaisin. Saa nähdä. Oli vähän huono päivä. Ei oikein aivot toiminut. Ei tullut mitään koko päivästä ja jäi huono maku siitä. Oh, hyvä ruoka, parempi mieli. Olo parani paljon, kun sai ruokaa, ei kärsitä enää niin paljon. Ja huomenna ei tarvi herää ihan niin aikaisin kuin muina päivin, niin eiköhän tästä taas selvitä.